Tunnustit minulle humalassa, että olet huono ihminen. On todettava, että en usko siihen, mitä ihmiset itsestään humalassa ajattelevat, mutta se johtuu siitä, että en usko siihen, mitä ihmiset itsestään selvinpäinkään ajattelevat. En usko huonoon enkä hyvään. Uskon ainoastaan siihen, että se miten toimimme vaikuttaa auttamattomasti muihin ympärillämme ja sitä kautta myös itseemme. Vain vähän aikaa sitten maalailit tulevaisuuteen innostavia kuvia yhteisestä hankkeestamme. Kuvia onnesta, yhteistyöstä, rakkaudesta. Onko tämä suunnitelma enää mahdollinen? Ei. Miksi ei? Tärkeämpää olisi varmaan kysyä, kuinka monta suunnitelmaa olet valmis heittämään roskiin ennen kuin katsot itseäsi silmästä silmään. Katselet niitä itsekkyyden hetkiä, jotka muiden loukkaamiseen johtavat. Analysoit niitä ja lähdet aktiivisesti suunnittelemaan toimia niiden estämiseksi. Sanoit joskus, että olet suhteessa 100% yksiavioinen. Sanohan, onko sinulla tapana valehdella vain muille vai myös itsellesi? Oli miten oli. Ymmärrät varmasti itsekin tällaisten toimintamallien kestämättömyyden.